Joo, mut tänne päin se tulee kyllä mukavasti, mutta tää antenni vaimentaa tämän lähetyksen aika tehokkaasti, kun se on kiepattu miljoonalle kierrokselle tuohon juureen. Muuttuuko se jollain tavalla? Mä pistin niinku sen teho, mikä tää pystyy, et siinä on vähän peidossa. Siinä on ainakin 6 wattia tällä hetkellä nyt. Et muuttuuko se? Se oli ehkä jostain 4 wattia aikaisemmin. Joo, aika jännä. Eipä toi juuri muuttunut. Ei vissiin yhtään, että semmoista puolta taulua tulee. Ei muuttunut vissiin, aika jännäksi meni säähemmä, sitten se katkes. Jaa, väsyyköhän tästä paristot? Ei, kyllä ne tuntuu toimivan ne paristot, siitä se ainakin. Niitä se alkoi epäillä, mutta kyllä ne toimi. Joo, ei se oli sitten toi mun sormi, joka väsyi tuohon tangentin painamiseen. Sitä se varmaan oli. Se on vissi aika kiinni, miten se pidetään noin. Se niin kapea se väylä tänne päin, sieltä päin tai täältä päin, että on vaan semmonen noin sanottu ohja, mihin tää kantoauto kulkee. Joo, mä kokeilen tuolla toisella aaltoalueella. Katsotaan miten se kantaa täältä. Nyt taitaa olla jotain ei muuta. Se pitää vähän semmoiseksi, että olisi sähköpuolella jotain heikkouksia. Jaa, no tuleeko nyt? Ja alussa aina lähtee, mutta sitten se jää pois. Enpä tiedä sitten. Joo, en paristoja iästä tiedä sanoa mitään, mä nostin 4 wattille. Mä kokeilen tuolla PMR:llä. Nyt se meni ja ihan loppuun saakka se kanetti tällä kertaa. Joo, no kuuluuko tää toinen aaltoalue sinne? Onko sulla PMR auki siellä? On se joo. Ei taida kuulua täältä sinne. Hurjan vinkunan kanssa tulee jotain. Joo, no mulla oli se toinen samalla kanavalla, sen takia se sitä tee, mutta aika hyvin se kyllä tulee.